Kaikki menot on kolminkertaistuneet. Maidon hinta laahasi alhaalla jo ennen kustannuskriisiä. Kaikki laskut maksetaan sitä mukaan, kun tilille saadaan rahaa, eli myöhässä. Maksuaikatauluja pitää sopia, ja nekään ei pidä. Kaikki, mikä tilasta tulee, tilaan menee ja ei edes riitä. Omaan elämiseen, eli palkkaan, ei jää mitään. Jaksaminen loppuu. Kustannukset karanneet käsistä ja pitkään jatkunut tiukka tilanne on muuttunut kestämättömäksi. Viljelyn alasajo alkaa. Kassa on koko ajan lähes tyhjä. Pöydällä odottaa tällä hetkellä yli 230 000 euron viljalaskut, jotka olisi ihan pakko rahoittaa kassasta, koska enempää ei niihin viitsi ottaa velkaa. Sähkölasku oli elosyyskulta 5 kertaa isompi kuin viime vuonna, 25 000 euroa. Ollaan lähes vapaaehtoisen konkurssin partaalla. Maksuhäiriömerkintöjä on tullut useiden vuosien aikana. Pankki ei anna yhtään löysää lainanlyhennyksiin, vaikka eletään uramme vaikeimpia aikoja. Ollaan päätetty ajaa toiminta loppuun 4 vuoden sisällä, jos ei Wolti vie tilaa ennen sitä. Kustannukset ovat nousseet niin, että vaikka velattomina tilanpidon pienimuotoisesti aloitimmekin, niin nyt lopettamista suunniteltaessa käteen jäisi vain velkaa. Tekisikö joku muu alan töitä velaksi? Lopetettiin maidon ja lihan tuotanto tasan viikko sitten. Lehmät lähtivät teuraaksi. Kysymme viljelijöiltä, miten kustannuskriisi on vaikuttanut heidän tilansa toimintaan. Ja tämä on vain murto-osa palautteesta. Viesti on täysin selvä. Maatalous on pelastettava ja nyt. Kaatumisvaarassa eivät ole enää vain pienet ja muutaman vuoden sisään lopettamista suunnittelevat tilat, vaan myöskin vastikään investoineita, nuoria yrittäjiä, tiloja ja isojakin. Moni kertoo, että jaksaminen on lopussa. Nämä ihmiset, jotka tuottavat meille ruoan pöytään, meillä on vastuu, että he voivat tehdä sen kannattavaksi. Suomalainen maatalous on pelastettu.